Tämä. Tehdään kato tuo, tossa noin, ja sitten lähdetään huis helvettiin. Siksi kun Slocumilla oli kans spray. Eli Joshua Slocum, joka ensimmäisenä purjehti yksi maapallon ympäri tossa vuosisadan vaihteessa. Tiedät sä edes etä. Se katosi, että Bermudan kolmio. Niin sit myöhemmin. Vuosia sen jälkeen, kun se niin, tai vuosikymmeniä sen jälkeen. Se lähti uudestaan sinne. Eihän se katoa. Ei, no, sitä tiedä. Mistä sen tietää? Mutta ei ole tarkoitus kadota. Eikä meidän tarkoitus ylipäätään ole niinku purjehtia maailman ympäri, vaan tarkoitus on niinku häipyä täältä ja elellä jossain muualla. Voi olla, että me purehditaan maapallon ympäri niin kuin siinä ohessa, mutta se ei ole mikään suoritus.